Tervetuloa Koirat metsällä -ohjelmasarjan pariin. Ohjelmasarjassa esittelemme erilaisia Suomessa metsästykseen käytettäviä koirarotuja. Toki muitakin rotuja voi käyttää metsästyksessä, mutta esittelemme niitä rotuja, mitkä ovat hyvin suosittuja ja joiden kanssa toimii paljon harrastajia. Metsästys on koiralle aika rankkaa puuhaa eikä ihan täysin vaaratontakaan. Seuraavassa eläinlääkärit kertovat, miten metsästyskoirasta pidetään huolta koko metsästyskauden ajan. Koiran terveyttä, metsästyskoiran terveyttä siinä, missä meidän kaikkien, siis on se sitten se metästäjä tai se koira, niin meidän terveyttähän edistää toki se, että meillä on säännöllinen, hyvätasoinen ruoka ja liikunta. Se nyt on elämän perusasioita. Eli ei ole mitään järkeä siinä, että metästyskoira on vain sen metsästyskoiran käytössä ja sen jälkeen, kauden käytössä ja sen jälkeen me mennään ja laitetaan se tarhaan. Ja sehän joskus on ollut sitäkin käytäntöä, että koira elää tarhassa sen puoli vuotta ja sitten syksyllä heti täysiin metälle. Ei sen kunto kestä, koska eihän meidänkään kunto kestä sitä, että me maataan sohvalla ja sitten yhtäkkiä lähdetään huippu-urheilemaan. No, varsin yleinen syy siihen, että tuodaan koira vastaanotolle, on se, että se ei haista. No, metästyskoira yleensä on jalostettu niistä yksilöistä, jotka on hyviä toimimaan metsällä, haistaa hyvin ja on näin. Mutta sitten toki sieltä löytyy sellaisia yksilöitä, että ne ei oikeasti niin perinnöllisestikään ole hyviä haistamaan. Mutta sitten se voi olla syitä niin kuin nenäpunkki. Nenäpunkkihan on tämmöinen pieni nuppineulan pään kokoinen eläin, joka elää siellä nenäkuorikoissa, kävelee siellä, saattaa, siis sehän on valopakonen, mutta se voi esimerkiksi illalla yöllä kävellä sieltä ulos. Se voidaan ihan nähdä semmoisena valkoisena pienenä hämähäkkieläimenä, joka kävelee sieltä ulos. Mutta niitähän torjutaan ihan lääkkeillä ja nykyään niitä todellakin on paljon vähempi kuin aikaisemmin. Oireinen nenänpunkissa on yleensä semmoinen, sanotaan reverse sneezing, eli se häiritsee vähän tuon nenäkuorikoissa sitä koiran hengitystä, niin sen takia se sitten rupeaa niiskuttamaan ja näin. Mutta sitten jos on niin ikkästi, että on toispuoleista sierainvuotoa, tai yleensä sierainvuotoa, mutta etenkin jos on toispuoleista, niin mä en lähtisi heti ensimmäisenä antaa jotain antibioottikuuria tai jotain tämmöistä sokkona pyytää puhelinreseptinä, vaan heti tutkittavaksi. Koska siellä yleensä aina on syy. Toispuoleisen kuonovuodon, on se sitten veristä tai on se sitten räkästä, niin siellä on aina syy. Ja se yleensä on sitten, jos se on toispuolesta, niin se on tässä ylähengitysteissä koiralla. Siellä voi olla siis tikku, useimmiten siellä on tikku, vieressä sinne. Siellä voi olla jotain kuusen oksanpala, siellä voi olla heinänvihnettä. Tikkuja on ollut varsin usein, niitä jää siihen kuonon, siis nenäkuorikoihin kiinni, saattaa jäädä ylähampaiden väliin kiinni, saattaa jäädä tuonne nielurisapusseihin, saattaa jäädä eri paikoihin. Se kannattaa kyllä tutkia kunnolla ja semmoisessa paikassa, missä on tähystyslaitteet ja pystytään kunnolla tutkimaan saman tien. Kaikille metsästyskoirille, mutta etenkin luolakoirille voi tulla silmään roskia metsästyspäivän aikana. Ja toki sun kannattaa metsästäjän sitten metsästyspäivän päätteeksi puhdistaa ne silmät ihan silmävedellä, huuhella ihan reippaalla määrällä silmävettä, huuhella pyyhki pois. Kaikki on hyvin, jos ne palautuu sitten illan myötä normaaliksi ne silmät eikä punota eikä muuta. Mutta etenkin jos toinen silmä punottaa tai molemmatkin rähmii, punottaa, koira siristelee silmäänsä, niin on syytä kyllä viedä eläinlääkäriin. Silmä on herkkä peli ja se saatetaan menettää yllättävän äkkiä, jos siellä esimerkiksi on joku haava tai roska vilkkuluomen alla, jotain tämmöistä, eikä saada sitä heti pois. Metsästyskoiran kynsivammat, niin toki on sellaisia, että ne täytyy heti hoitaa.
Kynsi silloin, kun se repeää tuohon martokynteen asti, niin se on himputin kipeä. Jos ei sit hoida, se lähtee tulehtuu se kynsivalli ja sitten sen jälkeen siitä voi tulla hyvinkin isoja ongelmia. Miten ehkäistä niitä? Normaali se, että pitää ne kynnet kohtuullisen pituisena. Usein koirilla, metsästyskoirillahan kynnet kuluu aika hyvin, että niitä ei tarvitse kuin tarkistaa ja mahdollisesti ne kannuskynnet vaan leikata sopivan lyhyeksi sen mukaan, että ne ei ole liian pitkät. Mutta sitten taas joillahan ne ei kulu ja on hirmu tärkeää se, että ne on normaalipituiset. Sillä me ehkäistään paljon kynsivammoja. Kun noita anturavammoja tulee, tai pieniäkin haavoja, niin kyllä mä sanon, että kannattaa käyttää ne silti eläinlääkärillä ensiavun jälkeen niin tutkittavana. Koska yleensähän se tulee, se anturavamma siitä, että se koira astuu jonnekin ja joku viiltää. Mutta jos se on esimerkiksi joku kuiva kuusenoksa tai tämmöinen, niin se taittuu helposti sinne ja menee sinne sisään ja voi jäädä sinne vierasesineeksi sinne tassun sisään. Ja vaikka sä kuinka sidot sen, se päällimmäinen haava muka paranee, niin se on viikon 2 päästä rupeaa märkimään. Se vierasesine yrittää tulla ulos sieltä. Siihen, jos laittaa antibioottikuurin, okei, se taas muka paranee. Ja sitten kun kuuri on ohi, se taas tulee sinne niin kuin uudestaan ja uudestaan ongelmaksi. Että parempihan se on, että tuoreeltaan tutkii sen, jos siellä on vierasesinettä, eläinlääkäri ottaa sen pois ja sitten sen jälkeen homma hoituu muutamassa päivässä. Hirvimetsällä koirathan saattaa toki mennä aika lähelle sitä hirveä. Niitä on hirven potkaisemia vammoja on toki niin kuin ottan alueelle koiraa, kuonon alueelle. Voi tulla hammasmurtumia, voi tulla ihan siis leukamurtumia. Joskus on käynyt niin, että kallo on murtunut. No sitten saattaahan ne tosiaan mihin päin kehoa tahansa potkaista, että tosi vaarallisia. Se on hirmu iskuvoima, mikä sillä hirvellä on, kun se potkaisee. Putoamisvammat tyypillisesti metästyskoirilla. Siinä mennessään niin voi tippua vaikka kalliolta tai mitä nyt onkaan. Toki siinä on se, että luumurtumia on se sitten jalkoihin tai selkään, minne vaan. Ja aivotärähdyksiin niistä voi tulla. No, jos koira ontuu tai kipuilee tai pyörtyy siinä tapaturmayhteydessä, niin kyllähän se nyt sitten kannetaan autoon ja tuodaan välittömästi eläinlääkäriin. Kyynpureman sattuessa silloin, jos se nyt havaitsee, ainahan sitä ei havaitse, niin paras ensiapu on yksinkertaisesti se, että ottaa koira kainaloon, estää sen liikunta, eli en antaisi sitä juosta autoa, vaan kantaisin sen autoa, viedä eläinlääkäriin, paikalliselle päivystävälle eläinlääkärille hoitoon. Kyytabletteja ei periaatteessa anneta ensiapuna koiran kyynpuremaan, mutta jos hengitystiet lähtee turpoon umpeen, sanotaan, että kaulan kuonon alueelle kyypurru, niin kyllä silloin on hyvä antaa se kyytabletti. Ampiaisen pisto tai joku muu hyönteisen aiheuttama yliherkkyysreaktio, jossa koiralla lähtee pää turpoamaan, hengitystiet turpoo, niin kyllä se kyytabletti siinä vaiheessa on hyvä ensiapu. Metsästyskoirilla voi luonnoneläinten kanssa käydä aikamoistakin lähikontaktia toki siellä välillä ihan vahingossakin. Et sen lisäksi, että hirvet potkaisee hirvihaukulla, niin meillä on ollut hoidossa esimerkiksi koira, jolta susi oli repässyt kyljen auki. Se oli aikamoinen prosessi, reilun puolen vuoden hoito sekä omistajalta että vaati klinikalta kovaa hoitoa, tai siis pitkäjänteistä hoitoa siinä, mutta saatiin se kuntoon. Joku koira, jolta oli karhu, kannikan repinyt rikki. Sitten on aikamoinen tapaus ajokoira, jolta oli ilves kintereestä puurassu. Sitäkin hoidettiin pitkään, mutta parani. Ja ainahan ei näin onnellisesti kyllä toki käy.
Mutta tyypillisimpiä ehkä on nämä luolakoirat ja niiden nämä leukavammat. Että mäyrä nyt on se, joka on ehkä vaarallisin luolakoirille, koska se nyt tulee, se ottaa, niin kun koira ottaa mäyrää kiinni niskasta, mäyrä ottaa koiraa kiinni niskasta, mutta sitten se mäyrä onnistuu kääntämään sen päänsä, kun sillä on niin löysä se nahka, niin se onnistuu kääntää niin, että se onkin yhtäkkiä sen koiran leuassa kiinni. Ja repiihän se sen leuan ihan tuusan nuuskaksi, että kyllä se aika ikävä tilanne on, kun luolakoira mäyrän kohtaa. Että vanha tapahan on ollut syöttää koirilla luita. Ja tavallaan hieno tapa sillä, että huoltaahan se sitten hampaita, koiran hampaita se, että syöttää luita. Tietyt riskissä siinä kuitenkin on. Että on nähty aika paljon hammasmurtumia, poskihammasmurtumia siitä, että koira järsii. Siinä lumpinnassa saattaa olla jotain vähän kiveä tai hiekkaa tai muuta. Ja sitten lohkeekin hammas. Luitten syöttäminen muuten. Joidenkin koirien maha ei kestä niitä luita. Siis tulee ripuli, voi tulla suolitukoksia. Yleisesti ottaen luut, niin mä en omalle koiralle antaisi mitään muuta kuin pitkiä putkiluita, lähinnä naudan pitkiä putkiluita. Et sianluita en antaisi, ne tuppaa menee semmoiseksi hirmuteräväksi siruksi siellä mahassa. Ja linnunluut, kananluut, niin ne kyllä on semmoisia piikkimäisiä. Hirvenluista, niin yleensä koirathan on vuosisadat syönyt ne hirvenluita eikä mitään ongelmaa ole, mutta sitten joskus tulee. Et mulla on esimerkkinä se, että joskus tähän vastaanottohuoneeseen tuli just metästyskoira. Se oli saanut ikänsä hirvenluita, syönyt niitä ja nyt sitten nyt se oli tullut yhtäkkiä ihan vaisuksi. Mä menin kokeilemaan sitä, niin mahahan se aristi. Ja otettiin röntgenkuva, ei muuta kuin saman tien leikkuriin. Niin siellä oli, mä oikein säästin sen. Niin se oli syönyt edellisen päivänäkin hirvenluita, niin täällä, siis tässä on nyt muovipussissa niin näitä, mitä mä sieltä suolesta leikkasin. Niin se oli yksinkertaisesti tällä lailla, niin törrötti sieltä suolesta ulos luunpala sinne vatsaonteloon, eli vatsakalvon tulehduksenhan se oli sitten aiheuttanut ja koira oli tosi heikossa kunnossa, mutta kyllä se siitä sitten selvisi. Mutta ainakin, että jos menee tuommoiseksi vaisuksi ja huonokuntoiseksi koiran, niin tuo sitten sen heti eläinlääkäriin, eikä jää ihmettelemään.